András. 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 Otitko loput maidot? Andreas! No jätkää! Mitä? Äijä, by the way, Suomen eteläisimmästä pohjoisimman pisteeseen video. Hitti, bro. Se oli. Mulla on seuraava meille. Mikä? Mennään Afrikkaan. Afrikkaan? Aika kunnianhimoinen. Kyllä me voitais onnistua se. Ehkä. No milloin lähdetään? Onko sulla passi mukaan? Mulla ja Danielilla on vaan viikko aikaa päästä Afrikkaan. Ja me lähdettiin täysin ilman rahaa. Niin kuin näet, me ollaan jo vahvasti matkan päällä. Me lähdettiin jo aamu 7 Turusta. Näin se lähtee. Matka kohti Afrikkaa. Miten vi***ssa me päästään sen Ruotsin puolelle? Ottanko sä aikatauluja? Haluan, et sä aikatut. Ei, meillä on pieni haaste. Jos me halutaan, että meillä on mitään säänsiä, meidän pitäisi vasta tähän ekaan laivaan. Niin onko mitenkään mahdollista, että joku sponssaisi meille pari lippua? Ei nauraa meille. Musta tuntuu, että ne ei puhu suomea. Hei, anteeksi. Sorry. We have a challenge. We have to get to from here to Africa in 1 week. Minä kysyn toivottavasti hyvää turilla infopisteen työntekijä on ystävällinen ja antaa meille liput. Hei, mä olen joskus ollut Viking Linen risteilyllä esiintymässä. Onko mitään mahdollisuutta, että entisille esiintyjille olisi jotain ilmaisia matkoja? Ei kyllä oikeastaan. Sanotaan näin, että kenellekään ei ole ilmaisia matkoja. Niin. Ei ole semmoista... Semmoista siellä ei olekaan. Ei ole olemassa. Niin. Joo. Kyllä. Joo. Paljon se maksaa? 2 lippua tänä aamuna, 41 euroa sun klubialennuksella. Joo. Päivää. Päivää. Oletko Viginganin työntekijä? Hauska tavata. Hauska tavata. Minä olen Daniel ja hän on Andreas. Minä olen Andreas. Meillä on haaste. Ja sä olet ehkä jopa meidän ainoa toive, että meillä on chanssi päästä tähän laivaan. No löytyykö te muita pei? No niin. Hei, ilman sinua. Kiitos. Meillä olisi ällä perseessä. Koska? Meillä on tässä pieni panos. Jos me ei onnistuta meidän aikatavoitteessa, me joudutaan tatuoimaan ällät meidän persposkeen. Tässä on Andreas pakko onnistua. Ei ole epäonnistuminen, ei ole vaihtoehto. No niin, kiitän. Sulle tapahtuu jotain uskomattoman hyvää sun elämän aikana. Mä toivon. Parempi on. No niin! Nyt palataan infopisteelle. Saatiin rahat krättyä. Vai. Kyllä. Jos... Samaa mieltä. Joo. Mulla oli kertynyt Viking-bonuspisteitä. Ja me jouduttiin loppujen lopuksi maksaa vaan 37 euroa 30 senttiä. Eikä meillä on rahaa tässä. Meillä on joku 4 euroa. Kyllä tää lähtee nyt liian hyvin tässä Andreas liikkeelle. Mikä tässä nyt on? Mut arvaa mitä, jos se lähtee liian hyvin liikkeelle, niin sä tiedät mitä tapahtuu sitten jossain vaiheessa. Tyyntäinen myrsky, kyllä me se tiedämme. Tosiaan. No niin, mä olin lopettamaan oikeesti joita haasteita. Se oli hauska, niin kuin hauskaa oli joskus. Ei enää. Elikkä, antakais mä nyt selkeänön teille, mikä tässä on homman nimi. Me otettiin yhdet pähkinäpussit mukaan per naama, ei muuta. Ei siis saada käyttää missään tilanteessa omaa rahaa. Ainoastaan reissulta saatua, kuten tältä herrasmieheltä terminaalissa. Koskaan ei voi tietää, mitä se matkalla saattaa. Kiitos paljon. Ja 20 ihanilta naisilta laivan baarissa, kun kerrottiin heille meidän tarina. Majoituksiakaan ei saa omalla rahalla, eli tiivistettynä. Me ollaan täysin muiden ystävällisyyden armoilla. Daniel menee kysyy, jos me saatais kaura puuroa aamupalaksi. Hommahan tosiaan on nyt se, että yksi puuro maksaa 15,80. Meidän uusi sijoitus eurolla vettä. What a bargain! Ihan jos totta puhutaan, kun herätyskello soi. Eka fiilis oli... Mitä
En mä tiedä, miten sitä paremmin kuvailis. Mikä oli sun eka fiilis, kun herätyskellossa on? Onto. Mutta se on se piste, missä suurin osa ei sitten lähde toteuttaa. Tosiaan, idea tähän reissuun saatiin eilen ja saatettiin ehkä vähän hätiköiden valmistautua. Ja nyt pohdittiin uudestaan tätä tilannetta ja mulla on vuoden kylmimpänä aikana liikenteessä. Ja mulla täällä painetaan faneelipaitaa. Meillä ei ole... Andrekselle ei ole hanskoja. Ei niin. Mitä vittu? Siis me lähdetään samanlaisella varustuksella, kun me oltais lähdetty kesällä. Legit. Niin. Niin. Vielä olisi chanssi. Mihin? Jos me jäädään tänne laivaan, niin te vie meidät takas Turkuun. Oi oi. Sitä on tähän asti tultu jo, niin ei voi luovuttaa. Kylmä kyllä on. Ei siinä. Että... No ne. Mikä on meidän plan? Meillä oli koko reissun tehty yksi suunnitelma. English. Ja se oli saada kyyti laivasta, ettei vaan jouduttaisi jäämään kylmään Tukholmaa, vaan saatais heti kunnon startti kohti etelän lämmintä. Rekkakyyti ei nyt natsannu. Eikä me otettu edes telttaa. Jep. Mikä me aateltiin aluksi, oisko? Muntiks meillä vähän ruokaa? Lidlistä me saadaan paljon halvalla hyvää. Nyt me ostaan kaikista halvinta kaloria, mitä tästä paikasta saa. Pilloa, pähkinänvoita ja energiajuomaa. Ne oli joku 7 € per naama. Kyllä näillä päästään pitkälle. Pistä mapsiin auton reitin Jönköpingiin. Ja nyt me katsotaan, missä on ensimmäiset huoltoasemat tästä autoille. Mä oon ajatellut, kun lähdettiin Afrikkaan. Et Tukholmassa hypitään aitoja yli. Täällä nyt ei rakennettu kävelyteitä ollenkaan. Tää on uskomatonta. Mitä te tossa sanoi, että mitkä patukat me voidaan ottaa, että päästä tänne pöytään istumaan. Eks aikaa piti ostaa jotain. Sitten yhtäkkiä myyjä on silleen suomeksi. Olin silleen, häh? Sä olette juttelee, kerrottu meidän homma. No, siis tietenkin maksa meidän patukat itse. Tarjus meille kaakaot. Mutta kaikista tärkeimpänä hän antoi meille... Pahvia ja tussi. Tää on niinku liftarin unelmaa, eletään tässä nytten. Kyllä sulla on ollut kuvataide varmasti 10 ala-asteella, eikö? Mä oikeesti jännittä. Mulla on nyt seesti tässä joku tunti. Tunti. Ei, ketään ei kiinnosta. Nyt tulee potentiaalinen auto. Hänellä oli vain 2 hengen auto, mutta mä olin päättänyt, että tää kyyti saadaan ja käytin mun arsenaalin kovinta asetta, eli laitoin... Söpö hymyyn tulille. Awesome! KPS, kumpi menee? KPS. Ei tähän reissu ensimmäisen kyydin saamiseen mennytkään kuin 16 tuntia. We have a challenge from here to Africa. Tämä nainen rikkoo tällä nyt lakia tällä hetkellä, että se voi auttaa meitä. Ihan uskomatonta, että kuinka pitkällä ihmiset on valmiit menemään auttaakseen. Tää nainen... äskeisestä kyydistä? Siis aivan uskomaton. Se oli valmis viemään meitä varmaan Tanskaan, jos me oltais siis pyydettiin. Siis se ajoi ees taas, että meille päästään parhaalle mahdolliselle asemalle. Kato, kuinka paljon rekkoja täällä. Ja siellä on Ahola Transport. Täällä olisi yksi Ahola, mikä tarvitsisi kuljetusta. Tää on täydellinen paikka, missä me voidaan... Paras paikka, missä me nyt voidaan olla. Ehdottomasti. Et tota... Mä käyn vessassa. Käyn sisällä. Nyt vielä vessassa, niin jaksaa istua sit pitkän automatkan jonkun kyydissä, koska kohta me saadaan joltain kyyti. On varma siitä. Nyt me ollaan menossa kysymään potentiaaliselta rekalta, että sattuis Afrikkaan menee. Tai etelän päin. Silloin verhot ylhäällä. Koputettiin, mutta ei vastausta. Kello alkoi olla sen verran paljon, että tähän aikaan olisi tosi vaikea saada kyyti. Kylmyys alkoi mennä ytimiin asti, mutta yksi ajatus meitä lämmitti, ja se oli tämä Ahola Transportin kuski, jonka verhoja me vilkuiltiin pakonomaisesti. Ja se todennäköisesti lähtee pohjoiseen. Se on oikeasti sellainen mukava ollut. Oikeesti, kun paljon väsyttää, sä olet vähän niinku, ooo, tosiaan, ooo. Olo. Mulla ei nyt se, niinku, kyllä ne nukahtaa tähän. Jos mulla ei ole semmoinen kylmä, niin mä nukahtaa sitä.
Huoltoasema aukesi vasta 7:00, ja ajatus siitä, että jouduttaisiin ottaa siihen asti lämpöä, tuntui karmivalta. Meillä on uusi strategia. Tässä on selkeä näkymä, kun rekkoja tulee. Ja aina, kun siihen tulee, niin me isketään. Me halutaan rekan kyytiä, koska silloin potentiaalia päästä pitkälle. Joo. Ja sitä me tarvitaan nyt. Me tarvitaan nyt semmoinen niin kuin vähintään 400 kilometriä etelää, että meidän sormet teemme kohmeeseen. Hei, keltainen rekkari, se voi tarvittaa Tanskaa. Joo. Don't happen to be going south from here. Going up. Really? Damn. Ah, well, maybe somebody else. Maybe. No, thank you, sir. Ja näin me saavumme Mäkkärin 568 kerran. Ja mitä mä sanoin? Siis tää, että jos me alkaa miettiä muita kyytivaihtoehtoja kuin liftaus. Niin, että me oikeesti teantaa rahaa. Niin. Oltiin liftattu koko aamu tuolla huoltiksella ja täysin ilman tuloksia, joten päätettiin lähteä kävelemään ja kokeilemaan onnea. Häh. Siis me tehdään. Ei me kauan tässä ulkoilmassa voi olla, täällä on niin kylmä. Ja maito junalla takaisin. Mut meillä olikin just lounas aika. Tää on hygienisin paikka, missä mä tiedän. Tää eväästä. Rekkamiesten vessa. Lifti alan kartte. Pöytä. Kuule. Linnut laulaa. Koko mä katson nyt tän nopeasti bussirippu, et paljon ne maksaa. Tässä junalippui, katsotaan minkä hinta siihen. Katsotaan mitä näyttää. Kalliilta näyttää. Hallinen on 7 euroa. Onhan tuo villukosa, että ne kun... Jesus, what I done here. My God. Sorry. Anyways. Me on tehdä näin f***tä buffetti pistetty. Mitä mulla kureessa? Me päätettiin, että me tultiin nyt tähän, missä me oltiin aamullakin, koska tämä on meidän paras chanssi saada kyyti. Ja tästä me lähdetään ennen kuin kyyti saadaan. Aina kun menee autoja ohi, niin tehdään kyykkyjä, että pysytään lämpimänä. Äsken meni 2 rekkaa, se on 10 kyykky. 1, 2, 3, 4. Yhtäkkiä kesken kyykkyjen. Rekka pysähtyi. Rekka. Rekka. Se pysähtyy vaan kuseelle. Et edes kehtaa. Tää on iso skämmö elämässä, onks tämä hetki. Kuusi tuntia ollaan tässä nyt. Yritetty kyytiä hommata. Ja näyttää todella pahalta. Ei naurata edes enää. Mut onneksi toinenkin rekka pysähtyy. Ja... Voi vittu! Et arvaa. Et arvaa minkä takia ne pysähti. Wow! Tapahtuu. I have to say, I'm not sure if I've ever made this happy. Me päästään Ruotsista pois. Jeez. Siinä liikenneympyrässä. Siinä oli niin paljon semmosia hetkiä, kun olisi voinut hajota. Ja näin, mutta joka auton kohdalla, kun sanovat, että tää ottaa meidät kyyttiin, niin se 7 tuntia.
saatiin liftikyyti nopee koko Tanskan halki ja saavuttiin noin puolen yö aikoihin aina Saksan rajalle saakka. Nyt meidät jätettiin ja pitäis tuonne päästä, missä tuo K on. Mut tässä menee auto ja 140, niin tää on ihan kiva ylittää. Kyllä. Mä haluaisin nukkua. Väsyttää aika paljon. Tässä varmaan koko reissuaikaa nukuttu ehkä 5 tuntia, 4 tuntia maks. Varmaan. Näinkö alas sitä ollaan vajottu? Julkinen vessa. Mennään tänne lattialle. Bangeri bro. Tää muuten tää ei saa nyt paskaa, että tää miesten vessa haisi. Tässä ei käy kukaan. Tää on bangeri. Nukuuko se siinä, niin mä nukun tässä. Törve. Tää on iso. Nyt mä oon lämmin takas. Latti on lämmin. Niin. Ja sitten nämä kaksi seikkailijaa otti pienet nokoset vessan lämpimällä lattialla ja aamulla heitä odotti yllätys. No. Ai että, olla sitten hienon Mersun kyydissä heti aamusta, aamukahvi kädessä. Onko Mersu saksalainen? Mersu on saksalainen, let's go! Kyllä ne ammattilaisetkin epäonnistuu välillä. Lähdet passilla vaan autossaan. Ei koolla ole väliä. Morning! Are you going here? Tänne nukkuu liikaa. Sä liikaa energiaa. Mä oon nopee! Ei siellä oo ees ketään. Batteria halaa ja tossa aina 5 minuuttia ja sitten aina ulkona 5 minuuttia. On tälläkin vähän vilpoli, mutta ei paha. Daniel, sä et voi väittää, että tuolla ei oo kylmäkön koirakin tärisee. Ei. Niin. Et sä Frankfurtti ois menossa? Laita kyltti oikein päin! Kato nyt tuolta, nyt se... Tuossa oli jätkäporukka. Viskaveri, alunperin pitää olla 7. Katson, ei ole lähtenyt mukaan. Ja niillä on 2 ylimääräistä lippua. Ja ne menee Barcelonaan. Barcelonaan. Jos ne pystyy vaihtamaan nimet lipuista, me päästään niitten kanssa lentokoneella Barcelonaan. Thank you. Bye. Thank you. You too. Miks euroa muuttaa ne nimet? 2 000 muuttaa ne nimet? Tää helppiä. Mä ajattelin niinku, että joku 50. Niin. Tää... Mieti. Oh. Oh, 5 tuntia istumista, mehän on... Mutta kato nyt tätä. Ystävällisyyttä ei... Jos joku tarjoaa, niin sitä ei saa kieltää, että muista se on yksi tärkeimmistä asioista. Kyllä. Thank you so much for the food. Ja tässä on meidän mahtava kuljettaja. Eli tää herra kyydin lopussa ajoi meidät kauppaan ja sanoi, ottakaa mitä haluatte, mä maksan. Onko se 50? 50. Andreas, miten tästä... Meidän selviytymisestä tulee aina tämmöstä luksusta. Tulee tämmöstä raskasta, mennäänpä syömään. Mentiin kauppaan ja sovittiin Andreaksen kanssa yksi juttu. Se oli, että nyt ostetaan terveellistä ruokaa, koska mä olen syöty vaan kaikkea trashia tämän matkan aikaa. Ja mitä se hakee Salalla? Salalla hakee tommoset. Broideissa on avannut vielä mansikoja mustikoja, että painataan toista munkkia jo. Otetaan harjoitusveto. Are you going to Strasbourg? I'm sorry. Excuse me. Are you going to Strasbourg? Okei, kerta vielä. Hey, sorry. Are you going to Strasbourg? Hello, are you going to Strasbourg? Ei vissi, on mennä. Ei vissi. Missä olimme aamulla? Aamulla Tanskan puolella.
Nyt. Saksan läpi päivässä. Onko se se Dreamworksin paras villaini? Mä oon ajanut koko yö. Aurinko nousee. Nyt ollaan pitkällä jo. Tää on kyllä aika lailla semmonen, niin kuin mä Ranska ajattelin olevan. Uskomatonta. Uskomatonta. Mutta totta. Kun työntäkään ulos, niin tuskin edes huomaa lämpötilan vaihtelueroa. Jumpe. Se tarkoittaa, että me ollaan etelässä nyt. Mitä tykkäät mun rasvaisista hiuksista? Täällä olisi hyvä lämpö, mut tulee niin pirusti. Seuraavaksi meidän pitää mennä tuota motoria 3 kilsaa tuonne päin. Let's go! Katso Andres! Siellä! Siellä on etelä! Wow. Robinson Crusoe! Seikkailu etenee! Hienosti! Kato! Mitä siinä lukee? Libre! Mitä se meinaakaan? Vapaus! Me ollaan, koska me ollaan vapaita, tiedätkö? Kunnes. Me ollaan tässä poliisin kyydissä tällä hetkellä. Pillit palaa. Wow, the passport? Yeah. Identité? Yeah. Please. Sir. We have a challenge. Right. Hope we don't see you again. Poliisit kuulusteli meitä, tarkisti ettei me olla lainsuojattomia kansalaisia tekemässä uusia rikoksia ja lopulta päästi meidät menemään. Käy se näin! Poliisilta kyyti! Mikäs parempi? Ettei ikinä arvaa, mitä me tehtiin loppupäivä. Lift. Muchas gracias, gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Hasta la vista. Hasta. Lopetetaan niin sanottuna. Ei ole vielä puhuttu asiasta, niin meillä on siis yhdet vaihtobokserit mukana. Niitä ei kyllä vaihdettu vielä. Neljättä päivää samat bokserit. Hampaita en oo pessy. Täällä ei ole nyt lämmintä paikkaa, missä ollaan sisällä. Et nyt me ollaan ulkona. Eli parempi saada kyyti. Toivo on hiipumassa tämän suhteen. Täällä on sisällä on kyllä. Täällä on +2. Mutta me ollaan nyt kalsarit. Nyt ne menee kyllä. Mä niin voin lopettamaan oikeesti joita haasteita. Kyllä nyt koetellaan, että ei vaan lähettäisi tänään taksilla meidän hotelliin. Lämmitystekniikka numero 1. Muun olkeen paikalla. Tuli auto. No tunnen sen luissa. Otetaan katsoja mukaan. Mitä tuntuu olla me? Tätä vessasta. Kävellä ulos pakkaseen. Pimeä kuja, pimeä, kiva, lämmin tunnelma. Katso oikealle asemalle. Pety. Sitten kävelet takaisin vessaan. Tuossa 15 sekunnissa kylmyys on päässyt jo ytimiin. Sitten alkaa taas lämmittyä kierros. Ei tuo pysähtyä. Uusi kierros edellisestä on 30 minuuttia. Sitten mennään taas. Tätä vedettiin siihen pisteeseen asti, kunnes elämähalu loppui molemmilta. Meillä järjestelyllä tällainen nukkuu tuossa pahavin päällä tuossa lattialla kiinni mun jaloissa ja mä nukun tässä vessanpöntön päällä. Andreas kysyi, että pistääkö herätys, niin kuin kaveri nukkuu sen kuin 8 tunnin yöunet tässä pöntöllä.
Onko sulla herätys päällä? Sanatkaan ei riitä tarpeeksi kuvailee tuota kylmää, kuseen katkusta ja puutunutta yötä. Tää kidutus kai palkattiin sitten aamulla. Sama. Tää on hieno hetki. Oho. Hetkonen. No on tässä ainakin selkeä ero edellisen pysäkki. Ei mua paleelle. No joo, siis se... Joo. En valita. Mut vois olla lämpimämpi silti. Saatan. Tässä ei muuten mitään vikaa, mut... Mulla ei ole yhtään vettä. Eikä täällä voi juoda hanasta. Eli pitäis ostaa vettä ja meillä ei ole rahaa. On vähän semmonen heikko olo. Kaikki syynyt olisi niinku tuulettaa, mutta ei tunnu silti. Ei niin. Paitsi... Onko tuo meri? Onko se välimeri? Mitä sulla on leipää? No mä hankin rasvaa. Mä oon liian kovaneen! Yeah, of course, mä oon G. Alejandro! Me mennään Malkaan! Kato! Siellä sä voi nukkia. Tää on se kyyti, mitä mä haaveiltiin. Pistä tuohon. Ollaan asuntoautossa, ollaan lämpimässä, meillä on nukkumapaikka ja määränpäänä Malaga. Nyt on kaikki kohillaan. Voiko mistään valittaa enää? Mitä kävi? Miksi me ei ollakaan Malagassa vielä? Ollaan täällä. Malagaa vielä joku parista kisoja. Nakkas meidät pihalle autosta. Welcome to the Andreas and Daniel's life part 2. We are waiting here for any cars, but no. Ole. Malaga. Mut sit me keksittiin kysyä jodelista apua, kun oltiin niin lähellä Fuengirolaa. Let's fucking go! Mitä mä ostan tätä? Mä menin shokkiin! Trust me, bro. 30. Me saadaan tuolta ruokaa. Tästä kuinka kova nälkäviä tässä on ollut. Mulla on syöt tänään 2 leipää aamulla, juotu 0,5 vettä, ja that's it. Niin. 20 meni ruokaan, tuhlattiin 9 € näihin herkkuihin. Joku laittoi IG DM:ssä, että joko saitte kyydin, Pasi Matalaa mäki. Ja kirjoittaa. Ei saatu vielä, katsotaan mitä laittaa. Please. Ei katsota vielä. Anna mä luen sen. Kirjoittaa. Lopetti kirjoittamisen. Mun kirjoittaa, joko saitte kyydin. Ei. Haluais vaan tietää. Terve! Huikeeta! Nää täällä! Yes. Moi! Terve! Kiitos! Hauska tavata! Ollaks me täällä? Oh yeah! No. Millä fiiliksellä viimeiseen koetukseen? Erittäin on sinulta loppu ehkä. Sama. Nice. Tätkö sä, että me ollaan tullut tänne Välimerelle ilman rahaa? Ei, mä en ole koskettanut vielä sitä. Ja tämä sormi, se on käynyt Välimeressä. Täällä on siis suomalainen Vanessa, joka olisi heittämässä meitä eteenpäin. Kysyttiin myös kyytiä suomalaisten Fuengirolla ryhmästä. Olisiko kyytiä tarjota kahdelle komealle nuorelle pojalle Suomesta? Tämä on tämmönen enkeli emoji. Pistetään vaikka semmonenkin ja sit semmonen munakoiso emoji. Meillä lähtee kyyti tunnin päästä. Meillä on siihen asti aikaa kerätä rahat laivaan, että me päästään Afrikkaan, joka on tuolla. 60 €, tunti aikaa. Se on euro per minuutti. Noin. Nyt mennä. Hei, nää puhuu suomea. Päivää. Me olemme tulleet Suomesta asti tänne ilman rahaa.
Me lähdettiin tiistai-aamuna Turusta ja ollaan nyt päästy tänne. Ilman rahaa. Turusta. Kyllä. Mulla on Tampere, mutta me ei auteta tuossa. Ei, ei, ei Tampere, mä asun. Ja uimalla pääsen. Mitä mietit? Kerro. Tuli niin kova bitchläppiäskö tästä kerjäämisestä, että mä en pysty enää, mun itsetuntoa tuhottuu. No tiedätkö, no tuohon se, kun suhu se kolaasti, koska sä asut Turussa. Ne, se oli varmaan se. Millä tuntui, sä tulit koko Euroopan halki tänne, sit joku yli 50 nainen vaan tuhoo sut. Siinä uusi refla. Eli tää on niinku Tomien chanssi tehdä sitä money. Kato, mulla on plääni meillä. No, mennään, ostaa ruokaa. Mm-hmm. Sit siinä kohtaa me aloitan lähdetään tutustumaan niihin. Mm-hmm. Sitten me pyydetään duunia, mistä on rahaa. Joo. Mulla on vesi kielellä. Päivän sijoitus. Katsotaan kaikki nämä kalorit, kun me uudetaan sinne Afrikkaan. Visioa oli. Kyllä, kyllä. Mut toteutus. Lopulta me ei edes kysytty, että saadaanko töitä. Mut Vanessa heittää meidät eteenpäin ja... Uhka Suomea. Olisiko 60? Antaa. Tuut meidän kanssa. Ei vieläkään ole varmuutta, että pääsee. Miten me päästään sinne? Niin kuin, mä vaan haluun päästä sinne. Vanessa on pelastava enkeli. Ja hän tarjoutui antamaan meille vähän sponssirahaa. Me yritettiin kieltäytyä. Mutta hän sanoi, että hän olisi muuten antanut rahaa pois. Niin sitten niin. Että no anna nyt meille. No jos niin just rahaa olet antamassa pois, niin voit sä meille antaa sen. Niin. Taas jollain randomilla liikenneympyrällä täällä. Mua he ottaa. Onko tuttu näky toi? On. Mulla alkaa taas toivo hiipumaan. Tästä kyllä näkee hajoamisen. Sä nyt luovutat väliä aikas, mulla on ollut tässä 10 minuuttia. Siinä me seisoimme, viimeinen kohde pahvissa. Vaikka oltiin lähellä, Afrikkaan me ei tultaisi pääsemään ilman, että tienataan rahat laivaan. 50 euroa ei tulisi ole helppo kerätä. Tähänkö tää kaatuisi? Mitä? Look at this, mate! I'm from Liverpool so now, huh? Liverpool! Let's go! On your YouTube channel, say massive shout out to all the scouts, mate. All the scouts, mate! Meille kävi älytön tuuri, koko reissun viimeinen kyyti antoi puuttuvat rahat, vaikkei edes pyydetty. Tuo matka tarkoitti kaikkea. Kaikki. Me saatiin rahat. Me saatiin tämä! Me saatiin appelsiineja ja nyt me ollaan satamassa. Ja Afrikka on tuolla. Kohta me nähdään ihan just Afrikka tuolla. Se tapahtuu! Yes! Viimeinen kyyppäräsky! Yes! 20 minsa aikaa. Lautta lähtee. Joku luulee, että me ollaan pöllitty ne mandariinit! Nämä ihmiset tällä matkalla on palauttanut koska ihmiskuntaa. Oot tien laajassa monta tuntia ja sitten tulee se yksi. Yksi ilmestyy sieltä varjoista ja ei sanokaan kieltävää vastausta. Nyt ensimmäistä kertaa toi vai tulisi kylmä? Anteeksi, mä otan sanani takaisin. Mä en tiedä, minä oli. Mikä tuuri? Meillä jäi 20 senttiä. Asiat on niin hieno, koska asioita tapahtuu niin paljon meitä vastaan, mutta niin paljon myös meidän puolesta. Jep. Nyt ei ole enää epätoivo. Nyt, onko tuo Afrikka vai ei? Niin. Onko tää rimakauhu? Tota mä olen, siis 4000 kilometriä. Tota varten.
se maito? Hello everyone at my funeral. Mä näytän nyt ne banaanisyön nopeasti.